Niinku what up tube ja täällä on Smygrovi ja Adutson. Kyllä Adutsonin kanssa tässä vähän videoa tekemässä ja Joo. on Legendary Deck. Kyllä. Adutsonilla ei ole, mutta 2 ei se Legendary. Hullut. Ei se varmaan haittaa hirveästi. Mä pelaan muutaman Friendly Battlen tässä ja sitten varmaan vaikka challenge. Ja täällä on tää Draft Challenge sitten kanssa. Niinhän se on. Ja chest openingin tulos varmaan, kun mulla on 3 accounttia, kaikki Giant chestit. Mulla Ja on yhdellä... Silver chesti. Aika hullu. Ja vielä täällä on Magicaali. Niin sit tulisi kyllä hyvä chest opening ja clan chestit ja kaikki 3 sieltä päälle. Ai, tulisi muuten hyvä. Ja joo, niin. Ja mitähän mulla on joku asia vielä. No jos tulee mieleen, nyt tuu mieleen. Niin, nyt mä pistän hetkeksi tavalla sit nähdään kohta. No niin. Sitten on kehii. Vähän tosta, no otetaanhan ihan normi battle ja Auduvisioni. Kyllä. Meitä on muita akka kyllä online. Siitä vaan. Tuo. Tosiaan tämmönen Pakka. Hundi on kyllä kova kortti. Joo. No se kova. Milläs mä tän aloittaisin? Joo. No, Aloita nyt vaan. se meni kyllä väärälle puolelle. Kyllä. Ja niin, striimi varmaan jossain vaiheessa tulossa. Joo, se oli se muuten se juttu, minkä mun piti kertoa, niin kun nyt on jo melkein 170 tilaa täynnä, niin haluaisitteko vaikka tulisi joku... Eiks hullu Megaminion? Ei, kun tää on Legendary Deck. Niin haluaisitteko, että vaikka tulisi joku Q&A tai joku tämmöinen? No niin, voi jukolauta. Niin pistäkää siitä kommentteihin vaikka. Vaan mä oon sitä aika uskottava. Amatööripelaaja. Mä oon hyvä pelaaja. Amatööri. Joo. Niinhän se on. Näinhän se menee. 2 holdi. No loistava logi. Oli kyllä uskomaton. Oikeesti todella hyvä. Niin pelasin tossa niin viikonloppuna vai milloin se nyt olikaan, niin pelasin taas muutaman yhden challenge tossa. Barbarit tekee löylyä. Löylyhän ne antaa. Niin Hundi tulee sieltä. pelasin pelkät ilmajoukot, sain taas 11 voittoa. 11 voittoa, 1 häviö, ja sitten mä hävisin 2 putkea sitten äärestä sen jälkeen. Nyt muuten sattuu. No tiesin, että sä teet ton, mutta en mä jaksa täyttää mitään. Mut et sä Ei hitto, sun pelaa ton tohon. Niin, toi on ihan sikakova kartti toi korostu. No mä voisin ottaa sen pois tästä. Ei, toi palloni vaan tiputtelee tossa noin taloa. Se on siinä se talo. Se on kyllä No siinä. Mineri on tuolla nyt ihan yksiksi, se pitää... Hypö yksin. Se pitää saada kyllä jollain pois. Megamini on sinne vähän ruoskimaan. Ja se on joku vahva, vaikka... Mitä vittu mä selitän? Itse tää on kyllä... Hullut säppi. Mutta melkein mäkin sain toraston alas sieltä. No en tiedä. No se on ihan hyvin tuohon keskitaloonkin. No joo. Tää on just se, kun tässä on ihan... Kun tää on Wizardit on aika... OP:tä. Aha, miksi mä tän tohon laitoin? No, tossa oli... Tuplailikseen lähti nyt. No niin, sit laitetaan toi tohon kustuilemaan. Siihen tulee Inferno Dragon, just näin. No sit toi tohon. Et laita sinne, no niin. Tiedätkö millä mä otan ton pois? Se tosissaan. Toi olisi kyllä ollut parempi laittaa ehkä tonne laavahundiin, mutta... Tää on vähän lagi multa lähetkällä tää koko paska. Ei, nyt on kyllä huono. Oi, se 2 Ice Wizardia nyt lähtee. Nyt tulee löylyä. Free logi. No niin, onko sulla rautaspelli? No ei, kun se oli se Lumberjack. Aika tyy. Ei hitto, toi pääsee löylyttää toi tuolla. No niin, ja se on siinä se torni toivottavasti. Toisella puolella pääsee löylyttää toi yksi tuolla, niin ei mahtaa. Löyly antaa. Hitto, nyt sä muuten teet aika pahaa jälleen. Niin ja nyt, joo, sekin tuli muuten mieleen tossa noin, että varmaankin pitää toi... Clan Battle. Niin, Clan Battle. Semmonen on tulossa sitten striimin kerran tossa noin, niin... Kersa. Tuolla on tulossa jossain vaiheessa, ei vielä tiedä ihan milloin, kun pelataan Nyt sitä löylyä. luokkalaisen klaania vastaan. Ja nyt sä taisit muuten voittaa tämän pelin. Et voita. Voitan. Mä annan sulle kölliä. No nyt mä Ei, voitan. sä et tosissaan heitä fireballia sinne. No se, mutta... No se on varma. No niin. Että niin semmoista klaania vastaan kuin 3 kopla 2, 3 kopla 1 oli Suomen listoilla, mutta sitten se vähän kuolahti tossa noin. Ja sitten semmoista klaania vastaan, sitä kakkosklaania vastaan pelataan. Se on aika lailla samantasoinen kuin meidän klaani. Ja nyt pelataan tosta toinen Friendly Battle, koska mä olen voittaa sut. Ois voinut kyllä vaihtaa dekkiä. Tosiaan, sun ottaa Sparkin käyttöön. Joo, niin joo. Joo. Ja sit siitä striimataan sitten ja pelataan kunnon Clan Battlet ja
Annetaan vähän oppisaunaa näille. Joo. Just niille. Näinhän me tehdään. No, sieltä tulee nyt jo toi. Totta kai. Koitetaan nyt ottaa noin vähän ehkä Nyt turhan taakke meni toi muskeetteri, mutta ei. Lähdetään tämmöinen ratkaisu. Ui, sieltä tulee nyt se logi. Kas tynästut vähän taakse. Aika huonot varmaan, mä en osaa pelata tätä oikeesti yhtään. Miten Nyt mä ihan oikeesti ei voidaan. päässyt mun houdi kyllä minnekään asti. Tuolla vähän hämätään. Löylyä. Elektorissa on hyvä kaikissa hämäykset. Onko se säppäät koko ajan? No se on ihan hullu korotti. No joo. Jos se saisi 2 levyä, mulla olisi ollut mahdollisuus saada, mutta silloin voisi vaikka alkaa peräti käyttääkin Peräti. kyseistä korttia. Ja jos mä saisin sen ykköslevyn, jos mä saisin sen niinku ihan uutena, käyttäisin varmaan mieluummin sitä houndia. Niin. Ja kun sais sen login, niin olisi kyllä jees. Logi, niin. Mun legendarit on tosiaan toi Graveyard level 2 ja Lava Hound level 2. Kyllä. Siinä sitten onkin. Kummatkin laavahan on saanut niinku, toinen Silveristä, toinen Free Chestistä. Niin ja molemmat Graveyard level chestistä. Onko? Eiku niin on joo. Toisen sä ostit sen gemeillä ja toisen sä... Toisen sain pelistä. Joo. Se oli kyllä aika... Ois kyllä voinut jotain muuta tulla. No joo. Toi Houndit oli kyllä ihan hyvä. On kyllä hyvä kortti kyllä. Kakkoslevusena vielä niin. Pieni pusku tästä. No eihän toi pääse minnekään. Tuo mun elektroni oli niin hyvä hämää. Mä en tiedä minkä takia mä laitan vähän viinoa. No toi oikein ottaa Zap. hyvin pois. No ei se kyllä ottaakaan. Joo. Toi on aika nopea kans toi televisori. Kyllä. Houdi se sieltä tulee taas. Taas tässä tulee joo. Mitäs? Mä en oo sanonut yhtään elämää sun touveria. Kato, et muuten ookaan. Miksi mä muuten lähden täältä aina kun... No niin, nyt mä en pysty... En mitenkään. Kato, sähän on oikein oppisaunaa. Esihistoriasta kylpyä. Nyt mä heitän tommosen tonne. Sehän ei auttanut yhtään mitään asiaa. Ei kyllä auttanut. No nyt mulla seisoo 10 eliksiirit. Seisoskelee tää. Ai. Nyt Mä en tiedä miksi mä pistin Lumberjackin tohon, älä kysy. Nyt taitaa sulaa mun toweri. Ei maha minkään. Kaikki vaan ukot sinne niin kehii. Ei maha minkään. Nyt Kyllä se saattaa sulaa. Nyt tulee kyllä köllin kylpyä. On nyt kaikki vaan sinne mitä löytyy. Vielä hundi tohon eteen, niin pientä puskun tynkästä siihen. Tynkää vähän. Nyt sä heität... Niin ei sulla oo mitään fireballia sun muita vastaan. Ei mulla kun logi. Palloa pelattuu vielä. Jos mä nyt tän voitan, niin kuin mä voitankin. Jos mä nyt tän voitan, niin me pelataan vielä 1 Friend Battle, koska se on 1-1 voitos. Ja sieltähän tulee Tombstonein läpi pääsee vielä loginen. Logeilla. Haluaisitteko te muuten... Niin joo. Se... Joo. Haluaisitteko te mä jossain vaiheessa mun vaikka 2 tai 3 akkontilla, kun ne on kummat, mä näytän tästä nopeasti. 2 akkontti tässä näin, tällä hetkellä 7, se on tällainen. Sitten mun 3 akkontti löytyykin tuosta noin. Kaikki on niinku Areena 8 ylöspäin. Haluaisitteko te, että mä joskus vaikka näytä jotain gameplaytä tai jotain? Mutta tämä dekki kannattaa tehdä, jos on Areena 8 tai 7. Tää on tosi hyvä oikeesti ja toimii. Noin, niin. Jos te olette niitä videoita, pistäkää ihmeessä kommentteihin, että joo. Ja noin, niin oliko tässä vielä joku juttu? Ajatuskatko. Aivopiero. Sanoin, niin se lentojoukot. Tuleeko? Kyllä se ennen tätä tulee. Mutta mitä muita te haluatte, kun mä oon tehnyt pelkät lentojoukot, All Legendary Deck. Ja mitä vielä? Olisi vaikka pelkät epikit tai jotain. Vaikka pelkät no en mä tiedä, vaikka kivespussit. Mä tiedä. No niin sit siitä. No niin mä vaihan pakkaa tässä nyt. Voin. Sen. Ootko valmis? Joo. Zoom. Joo, tästä lähdetään jälleen. Oi, taas mennään tippupuolin kädessä. Se on tommonen puskun tynkänen tohon. Aha, se vielä tätä dekkiä. Ei meni. EFCin dekkiä. Onko tää EFCin dekki? Pari lyöntiä siitä ottaa. Kyllähän se ottaa. No hidastaa kyllä aika paljon toi aihe. Katoppa tätä. Oi, nyt sattuu. Kun ei oo chappiikä. Kun ei elektronet voi... Mieti, jos elektronissakin voisi pavanta mihin vaan. Vähän se olisi OP. Kuka ei sulle käyttäisi chappia enää. Oi, tää tulee muuten sattumaan.
Tää tulee muuten oikeesti sattuma. Ei, lagaa vähän. Goblin Barrel tekee. Ei. Se muuten sattuu. Tää on eikä kuin, vitsi, kun ei oo niinku ilman mitään niinku räjähteitä. Ei oo niinku zappia, paitsi toi Elektroisardin zappi. Ja sitten ei oo, Logi, kyllä tässä on, Logi on kyllä ihan hyvä kortti. Se on kyllä. Logi. Toi Ice Lock Rider on kyllä aika, oi. Aha, se vielä friisas vielä ton. Jep. Tästä tulee muuten pahasti kyllä köllinkeellä selkää. Tässä battlessa. Kyllä. Ihan pahoin pelkään. Video on kestänyt jo ainakin 10 minuutin. Mitä hittoa mä tein tässä vaiheessa? Ei mulla yhtään mitään vielä. Nyt tää lagittaakin vielä jostain syystä vähän. No nyt on No elektrolisardi. ihan hyvin kyllä ton puolesta. No kun ei ollut elektrolisardia kädessä, niin oli vähän vaikea. Okei, toi oli kyllä huono veto. Elektrolisardi vastaa Inferno Tower tai Inferno Dragon on kaikista paras vaihtoehto. Ei mulla ollut oikein muutakaan siihen laittaa. Pelkällä Zapilla saa aika hyvin puolustettua se. Jep. Kun tuo just kävelee tornille. No, ja nyt sieltä tulee toi Houndi kaiken lisäksi. Ei just alkaa Dope Saisiko ton kierrätettyä Elixir Chime. Toweri jotenkin? Kyllä. Et sä semmosia saa kierräteltyä. Katsopas tätä puskua. Ennen näkemätöntä. Nonni. Kato miten, ai toi hundi ei ollut vielä tornissa kiinni. Mä katsoin, että se oli kiinni siinä. Nyt sattuu. Nyt sattuu. Pitäisikö ne heittää vielä? Ei, turhaa. No, se on. Ei mun minä mitään laittaa. Pistää toi vaikka tonne. No. Ei mitään muuta laittaa. Ja haluatteko te muuten, että mä pelaan mun mainakollani gameplaytä? Ei, toi muuten sattuu, toi muuten sattuu. Nyt. Katoha, meitsi oikeesti voittaa tätä, kyllä. Toi sattuu aika paljon. Kato Inferno Dragon monet dissaa ja ei se mikään hirveän hyvä olekaan, mutta siihen pistää. niin, kova Pupsit kova. imee damageen ja sit sieltä tulee toi Dragon ja se Se ottaa tornin alas. Ja vielä kato, kun Ai, mä pistin vielä Mainerin toiselle tornille, niin Ihan heittämällä otti sen vaan alas. kyllä. Ottaisiko vielä yhden Friendly Battle vai pelasinko ihan oikeet peli? Pelaako Draft Challenge? Ei, tehdään sit vaikka erillinen video sitten, koska ei tähän oikein. Mä itse menen pelaa yhden tästä näin. Adutsonin kanssa nyt pelattiin 3 peliä. Ai, Niin minkä sä menet? mä menen pelaa niinku Classic Challenge. Se tuu vaikka Spectator, jos haluat. Tää nyt jostain syystä vähän lagittaa, kun ei opponenttia oikein millään löydy. Kyllä. Niin joo. Katsotaan, miten täällä pärjää. Just ihan 3 koplan omistaja niin oli pelannut tällä A-Legendary-dekillä. Ja oli voitto. Eikö se voittanut 12 vai jotain 11 voittoa? No, mä en muista yhtään. Mä taas tykkään pelata pelkät ilmajoukot. Se oikeesti toimii, mutta jos vaan jotkut barbaarit, niin... Jos jotkut barbaarit tai joku skeleton armi, niin se oikeesti se toimisi muuten ihan pirun hyvin. Ja tää on muuten aika vörtti tämä Electrovizard. Toi tonne todistajalle kiinni. Onko tää vielä huomannut, että mulla on pelkät legendarit? Kyllä varmaan. No on varmaan. Ota nyt se pallo alas ennen kuin se ehti tiputtaa. No okei, ihan hyvin tuo duakin damage. Nyt sattuu. Se on torni alas aika lailla kyllä. On. Kun toinen säppää ja toinen sulattaa, niin Noi. pitäisikö ottaa toi tosta? Otetaan toi nyt tosta vaan ihan urheilun kannalta pois. Urheilu. Mitä vittu? Ei jumala. Sitten lähdetään tästä nää hundilla. Lava hund. 3 korttia et on vielä näyttänyt ja nehän on. Näitä mitä varmaan Graveyard on yksi. Se tuleekin tommosta. Ei mä oo mitään tota vastaan. Lumberjack on varmaan yksi. Jep. Lumberjack, Graveyard ja sitten toi Ice Visu. Just. Nyt mä laitan senkin itse asiassa tosta näin. Painelemaan vähän kentällä. Toivottavasti muuten nämä äänet kuulutaan. Mä aina pelkään, kun mä kuvaan videota, että ei äänet kuulu. Ja toivottavasti oikeasti muuten kuuluu. Meidän pitää muuten kuvata koko video uusiksi. Toi oli aika huono paikka sinne. Katoppa, mehän kölliä tolle jätkälle. Sillä on nuoletkin, eikä se ole käyttänyt niitä vielä. Noihin pupseihin. No ja Gianttikin kuolee ennen kuin pääsee sitten Niin, muutamasta hitistä tosta. Ja noin. Tuo pitää nyt itse olisiko logi? No. No ja täydellinen logi ottaa kaiken pois. No niin, sitten annetaan kyllä tälle kölliä annetaan tälle jätkälle. Ei se kyllä tätä voi enää voittaa. No voihan sitten se Houdi voittaa. tossa tankkina ja... Infinite Dragonin porukka ei oikeasti niinku tajuu, että se tekee ihan älyttömästi damage. Itse pitää ottaa kyllä tolle puolelle. Sieltä tulee prinsessa. Joo, mä otan sen vaikka tuolla Lumberjackilla tuot pois veke. Joo. Matkin kaikki. Nyt olisi kyllä logi ihan hyvä. Ei nyt sitä ei olekaan.
Aloin ottaa toi Itse asiassa nyt se on. Giantti kuolee saman tien. Ai niin, joku mä otin ton. No joo, ihan perus. No se saa ton kyllä alas, mutta... Ei saanut vielä. No kyllä se sen saa. Nyt se on sitten. Nuoli putsasee tori. Mut nyt sille nuoliin noihin pupseihin. Niin, Mut siellä on kyllä toi mut kato, maineri hakkaa. Kyllä se on talo siinä. Kyllä se on. Tää taitaa olla voitto. Good game. Tääkin dekki sinänsä toimii ihan hyvin. Mä kyllä kokeillut tätä aikaisemmin, ihan hirveän hyvin toiminut, mutta... niin joo, Kyllä. ihan se höllii siinä kyllä. Siinähän se höllii se. Siinä se hölli. Ja nyt tää video on kyllä kestänyt jo ainakin 15 minuuttia, joten nyt meidän pitää kyllä pakko lopettaa tähän näin. Kiitti kun tuot videossa, kato tähän asti, pistä ihmeespeukkuja, kommentoi. Ja kai tilaa Adutson kanava, sinne saattaa joskus tulla video ei oikeasti tuu, mutta joo. Se olisi ensi videon paikkeilla. Mitä?